Olen syntynyt Gambiassa. Ehdin asua siellä 7-vuotiaana asti, kunnes tulin Suomeen. Siellä asuessani 4-vuotiaana joudun ympärileikkauksen kohteeksi, jota moni tuntee myös silpomiseksi. Mulle kävi niin, että mä sain vasta tälleen aikuisiässä tietää, että mun peruskoulussa on ollut muitakin, joilla on tehty samaa, niin mä koen, että jos mä olisin tiennyt, mun peruskoulussa olisi ollut joku muu nuori tyttö, joka on käynyt samaa, mä koen, että mä olisin saanut enemmän tukea ja olisi ollut jo ainakin yksi henkilö siellä koulussa, jolla olisi voinut avautua ja jonka kanssa olisi voinut puhua sillä, että he ymmärtävät. Ja sitten mä olisin kaivannut myöskin sitä, että opettajat olisi keskittynyt ehkä muuhun enemmän, mun käytöksiin ja mun eleisiin ja miten mä olin niin sulkeutunut ylipäätänsäkin. Kysynyt enemmän kysymyksiä, uskaltanut kysyä enemmän kysymyksiä. Ja multa tai kysyttiin ensimmäistä kertaa gynekologilla viime vuonna, mun koko elämän aikana, kun hän huomasi, että olin ympärileikattu, että hän lähti heti kysymään sen jälkeen, että mä itse ajattelen tästä, koska halusi varmistaa, että jotkut voi olla ihan sujut sen kanssa, että niillä on tehty taas ja jotkut taas ei. Niin hän halusi varmistaa sen multa, että onko mä itse ok, että mulla tehty. Mä sanoin ei. Kun se on jo vaikea, tällä henkilöllä, joka on käynyt tätä itse ottaa sitä puheenaiheeksi, niin jos joltakin se kysymys pitää tulla itsestään, on meidän terveydenhuollon väki. Minä puhun, koska vaikka mä saisin itse tästä vai minkä näköistä negatiivista juttua mun niskaani, mä tiedän muualla ympäri maailmaa, se on positiivista toiselle 4-vuotiaalle tytölle.